Oletteko te opettanut täällä kauan tässä koulussa? 5. vuosi täyttyy nyt. Okei. Saman luokan kanssa vai eri? Vuosi eri luokkaa ja sitten tässä luokassa 4. nyt sitten loput. Mä aloitin tämän luokan kanssa silloin, kun mä tulin tänne, eli 5 vuotta sitten. Tunnet varmasti hyvin ne. Joo. Kyllä ne rupeaa jo tuntemaan. Tietää lemmikkien nimet ja Niin. kulmakarva-asennosta ja Joo. tietää vähän, Joo. mikä on meininki. Mitä onko tää hyvä koulu? Onko täällä kiva tehdä töitä? Tosi hyvä työilmapiiri ja niin kuin mä aina Harjulle sanonut johtajalle, että kouluun mäkin olen useammassa muussakin koulussa, että kyllä Harju on ensimmäinen semmoinen johtaja, joka ei niin kuin ole siellä omassa kopissaan. Niin. On niin kuin ihan oikeasti koko ajan. Niin kuin. Joo, mä oon Alviki Harry ja tämmöisen 120-vuotiaan koulun johtaja. Joo. Itse en ole ihan yhtä pitkään ollut koulumaailmassa, mutta 38 vuotta tulee nyt täyteen. Ja sitten justiin semmoinen yhteistekemisen meininki, että täällä ei niinku kukaan varmaankaan jää yksin. Joo. Eikä jää, että kaikki että tosi yhteenhiilen aletaan ja tehdään yhdessä asioita. Aika usein silleen, että ykkös-kakkoset tekee yhteistyötä ja eskarit on välillä mukana niiden kanssa. Ja no nyt on 2 eskaria, niin ne tekee yhteistyötä. Hei, mistä toi taidenäyttely sai alkuunsa? Se oli aivan huikea. Se tuli jossain vaiheessa sitten, kun sitä projektia tehtiin, että hei, että jotenkin havahduttiin, että näistä tulee niin hienoja, että Joo. järjestetään taidenäyttely, että se lähti ihan Niin, siitä ensin varmaan ajatuksesta. ajateltiin, että pistetään tuohon seinälle ja jotenkin Joo. puhuttiin itsenäisyyspäivästäkin, että ne sopisi niinku Joo. siihenkin. Ja sitten kun tehtiin vielä nuo surrealistityöt, niin Leena se taisi heittää ensin jossain kohtaa, että mitäs jos pidetään taidenäyttely. Teettekö te paljon tämmöisiä isoja töitä? Meinaan toi reseptikirjakin, niin se on tosi iso juttu. Niin onko teillä muita? Ainakin Kyllä, muutama jotakin isompi on. joka vuosi. Joo. Joo. Kakkosella Joo. meillä oli ainakin se semmoinen Lappi-teema, Joo, missä oli näyttelyä ja tehtiin töitä. oli tanssia ja musiikkia tanssiesitys ja tarinaa ja sitten kaikki muut luokat sai käydä sitten siellä. Miksi sä ryhdyit opettajaksi alun perin? Mikä siinä kiehtoo? Mun vanhin veljeni Joo. oli kouluttanut itsensä opettajaksi. Veikkaan, että siinä oli osansa asiaa ja toinen oli se, että kun OKL:ään pyrki, niin ei tarvitse lukea tenttikirjaa siinä yhden aikaan. Mä oon ollut aikaisemmin muussakin tai tehnyt pitkään muuta työtä ja sitten siinä ohessa ikään kuin kasvoi sellainen ajatus, että kun sen työn kautta jotenkin oli paljon tekemisissä ihmisten kanssa ja tavallaan koki semmoista niin kuin työn iloa silloin, kun sai auttaa jotain ihmistä vaikeissa tilanteissa. Ja se oli kuitenkin sit työnä äärimmäisen semmoinen muuten epäkiitollinen, niin se kasvoi niin kuin sitä myötä, että mä haluaisin tehdä semmoista työtä, missä mä voisin niin kuin olla enemmän luovempi ja olla niin kuin positiivisessa mielessä niin kuin ihmisten kanssa. Ja sitten lapset tietysti on ollut aina lähellä sydäntä, niin mä kasvoin siihen sillä vähitellen ja sitten työn ohella aloin opiskella ja sitten lopulta hain sitten ihan päätoimisesti opiskelijaksi aikaa. Joo. Se oli semmoinen. Mun äiti on opettaja ja mun kummitäti on opettaja ja mun tätin mies on opettaja ja niitä opettajia niin kuin suvussa oli. Ja jossain kohtaa mä teininä ajattelin, että en ainakaan rupea opettajaksi, että aina toi äiti on iltapäivällä niin väsynyt, että se haluaa, että me ollaan hiljaa. Muuta, että en ainakaan rupea tekemään. No mä en lukion jälkeen hakenut heti mihinkään. Joo. Mä en ollut varma siis siitä, mä en hakenut mihinkään. Mä menin mun äitin työpaikalle niin kuin työmarkkinatuella kouluavustajaksi. Koulunkäynnin avustaja oli se koulutuksen nimi. Mä kävin vuoden semmoista. Just. Ja sitten mä tein harjoittelua erilaisissa kouluissa. Vähän ympäri Suomeakin eri harjoittelut. Ja, no siinä vaiheessa rupesi tuntua, että kyllä tää niinku on tää koulumaailma se, mihin mä niinku haluan. Ja sitten mä hain OKL sen vuoden jälkeen. Ja sillä tiellä ollaan. No opettajuudessa on kyllä varmaan ollut parasta se, että ei se ole niin vakavaa touhua se opettaminen kuin mitä joskus nuorempana kuvittelin. Lasten kanssa voi olla ihan rennosti
kaverina ja ystävänä ja silti säilyttää oma auktoriteettinsa. Mikä teidän mielestä on se Suomen salaisuus? Miksi meillä on niin hyvä koulutus? Varmaan ainakin täällä opettajilla on hyvä koulutus. Joo. Jo. Toisaalta kyllä niin kuin nuorille haluaa antaa ehdottomasti uudet ikkunat auki ja mahdollisuudet kehittää eri tavalla niitä asioita kuin mitä tähän asti. Ja nyt tuli uusi OPSI. Mitä mieltä te siitä olette? Tuli siellä paljon hyviä asioita. Mutta paljon todettiin, että tavallaan on sellaista, miten me on jo tää jo tehty tehty tämä Just, asia. joo. Lähdetty itse viemään sitä siinä omassa työssä jo siihen suuntaan aikaisemmin. Just. Niin, ettei se nyt sillä tavalla kauheasti ole vielä meidän työtä Muuttanutkaan. muuttanut. Tärkeintä on, että välittää lapsista.